Mikä helvetin mesto tää nyt on? No eikö tää nyt ole ihan mukava paikka? Tällainen kiva leirintäalue. Mä käyn vähän katselemaan paikkoja. Hei! Mika! Mitä sä oikein etsit? Mietin vaan, että miksi taas sun isän kanssa, jos sä oot kerran sen kanssa lomalla. Niin no, ei sekään halu viettää aikaa mun kanssa. Ei oo tähänkään asti halunnut. Vittu faija!